Aihe, joka laskeutui tätä kokousta varten, on seuraa Jeesusta. Ja se on todella tärkeää näinä aikoina, että me joka päivä mietimme sitä, että ketä me oikeasti seuraamme. Olemmeko me seuraamassa Jeesusta? Ja jos me olemme, niin mitä se tarkoittaa meidän elämässä? Mä halusin tuoda joitakin pointteja, joitakin sellaisia asioita, mitä sitä seuraa, kun me seuraamme Jeesusta. Ja jos nämäkin merkit puuttuu meidän elämästämme, niin silloin on aika tarkentaa se suuntaa ja myöskin sitä, että ketä me seuraamme. Koska tässä elämässä on niin, että lähes kaikki seuraa jotakin. Jos te tiedätte nuoret, nuorilla on aina jotakin idoleita. Tarvii olla joku, jotakin kuvia seinillä ja siellä jotain ihaillaan. Ja tänä päivänä selkeästi näyttää siltä, että idolitkin on muuttunut. Ja sen tähden tämmöisiä julkishenkilöitä, jotka jää kiinni huumeista tai vastaavista, niin se on niin paha asia. Ja kansa vielä tänä päivänä reagoi siihen. Ja se on ihan hyvä merkki, että vielä reagoidaan, eikä hyväksytä kaikkea ihan sentään, mitä on tapahtumassa. Mutta lähdetään seuraamaan Jeesusta ja joitakin ajatuksia mä haluan tuoda siitä, että mitä siitä seuraa, kun me seuraamme Jeesusta. Ensimmäinen ajatus, joka tuli tähän, kun mä olin Herran edessä, on se, että sinusta tulee ihmisten kalastaja. Jos sinä seuraat Jeesusta, niin sinusta tulee automaattisesti ihmisten kalastaja, koska Jeesus on ihmisten kalastaja. Ootko samaa mieltä? Matteuksen evankeliumissa luvussa 4, Jeesus kun lähti liikkeelle, niin hän alkoi kokoamaan sitä opetuslasten joukkoa. Hän oli juuri saanut henkikasteen ja sen tulikasteen. Hän oli saanut voiman. Ja henki oli vienyt hänet erämaahan perkeleen kiusattavaksi. Ja sitten kun hän palaa sieltä, niin hän kulkee Galilean järven rantaan, näkee kaksi veljestä Simonin, jota kutsuttiin Pietariksi ja Andreaan. Ja he olivat kalastajia, mutta he kalastivat kaloja. Ja Jeesus sanoi heille, että seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. Ja tämä alkoi puhuttelemaan mua sen tähden, että ystävät, mä olen sitä mieltä, että maailman poliittinen tilanne on menossa siihen suuntaan, että hyvin pian olosuhteet vaihtuvat sellaisiksi, että ihmiset hätääntyvät ja alkavat etsimään apua jostakin enemmän ja enemmän. Seurakunnalla täytyy olla jotakin todellista tarjottavaa tämän ajan ihmisille. Meillä täytyy olla enemmän tarjottavaa kuin tähän saakka. Meillä täytyy olla jotain sellaista tarjottavaa, että ihmiset saa rauhan, kun ne tulee tänne, että niiltä katoaa pelko. Heidän tulee saada nähdä kansa, joka ei pelkää. Heidän tulee saada nähdä kansa, joka on ehyellä sydämellä antautunut Jumalalle. Jos me ollaan ihan samanlaisia kuin ne ihmiset, jotka tulee tänne meidän keskellemme, niin he ei löydä turvaa täällä silloin. Eli sen tähden tarvitaan sellainen seurakunta, joka on herännyt ottamaan vastaan ihmiset, jotka tulevat hädässä. Ja täällä sanotaan näin, että niin he jättivät kohta verkot ja seurasivat häntä. Jeesuksen kanssa he rakensivat ja punoivat uudenlaiset verkot. Sellaiset verkot, joilla voidaan kalastaa ihmisiä. Ja mä ajatellaan tätä tilannetta Luukkaan evankeliumissa on kohta, puhutaan Pietarin kalan saaliista, niin täällä on sellainen sanoma siitä, että ei pelkästään heidän fyysisten verkkojen kestävyydestä, vaan koko heidän luonteensa kestävyydestä. Kun täällähän Pietari saa kalan saaliin, kun hän heittää verkkonsa apajalle Jeesuksen käskyjen mukaan. Ja sen tehtyään he saivat kierrätyksi suuren joukon kaloja ja heidän verkkonsa repeivät. Ajatelkaa nyt, jos yhtäkkiä suomalaisiin seurakuntiin alkaisi tulemaan valtavasti uskomattomia ihmisiä. Niin paljon, että niitä olisi enemmän kuin seurakunnassa aktiivijäseniä. Niin olisiko niin, että kestäisikö meidän verkko, kestäisikö meidän rakenteet sen paineen, mitä nämä ihmiset tulee. Tämä on kuin synnytyssali, sieltä tulee ihmisiä monenlaisissa hädissä.
Tänä päivänä ihmiset joutuu ja on kohdannut ja kohtaa demonimaailmaakin sellaisella tavalla, mistä monet uskovatkaan ei tiedä yhtään mitään. On olemassa monenlaista hätää tuolla ihmisten keskellä ja myöskin nuori poika kertoi mulle, että hänen kaverinsa otti hänen yhteyttä ja sanoi, että pahat henget ilmestyy hänelle. Pahat henget ilmestyy hänelle. Tämä nuori mies, joka ei ollut uskossa, niin pyysi apua tältä uskovaa, että mitä hän tekee, kun ne käy hänen käsiksi, nämä pahat henget. Ja hän näkee ne. No tietysti, jos olisi joku psykoterapeutti, psykiatri paikalla, sanoisi, että ei ole lääkitys päälle, että näet harhoja. Mutta ei hän näe harhoja, hän näkee todellisuutta. Itse asiassa, kun henkimaailma avautuu meille, niin se on todellinen maailma. Tämä, mitä me nähdään tässä, on vain varjo siitä, ystävät. Ja sen takia on tärkeää miettiä, kestääkö meidän verkkomme sen paineen, kun ihmiset lähtevät liikkeelle. Ja mä uskon, että mitä Jumala aikoo tehdä seuraavaksi, hän aikoo kerätä kokoon ne uskovat, joita hän on kasvattanut salassa, ja ne, joiden luonteen hän on saanut vahvistumaan niin vahvaksi, että he kestävät sen synnytyksen paineen, kun ihmisiä alkaa tulemaan. Nimittäin herätys on kovaa työtä. Se on jatkuvaa työtä. Se on sitä, että ihmiset ottaa sinua jatkuvasti yhteyttä ja ne kysyy asioita, voiko mä tehdä tätä, voiko mä tehdä tätä, voiko sä rukoilla mun puolesta. Ja on erilaisia siteitä, on erilaista hätää, monenlaista hätää. Kun me nähdään tämä 3 vuotta, 3,5 vuotta nämä opetuslapset ovat Jeesuksen kanssa. Ja kun Jeesus on noussut ylös, ja kun hän ilmestyy jälleen opetuslapsilleen, niin Johanneksen evankeliumissa me nähdään täällä toisenlainen ihme. Täällä Johanneksen evankeliumissa luvussa 21 opetuslapset ovat menneet kalaan ja Jeesus ilmestyy heille. Ja täällä jälleen kerran he saavat suuren kalan saaliin, koska Jeesus antaa heille ohjeet. Heittäkää verkko oikealle puolelle venettä, Johannes 21.6. Ja he heittivät verkon, mutta eivät jaksaneet vetää sitä ylös kalojen paljouden tähden. Ja sitten jää 11 jatkaa. Kun Simon Pietari astui veneeseen ja veti maalle verkon täynnä suuria kaloja 153, ja vaikka niitä oli niin paljon, ei verkko revennyt. Ja tässä oikein erikseen mainitaan, että ei verkko revennyt. Huomaatteko, tässä ei nyt kehuta sen aikaisia verkontekijöitä, eikä koroteta heitä, vaan Raamattu antaa meille sanoman siitä, että opetuslapsissa oli tapahtunut jotain näiden vuosien aikana. He olivat muuttuneet niin, että he kestivät jo painetta uudella tavalla. Ja tähän Herra pyrkii meidän kohdallamme. Ja jos sulla on tänä päivänä jotakin sellaisia elämän osa-alueita, tässä tunnet, että verkko ei kestä, niin Jumala haluaa nimenomaan niihin puuttua jo tämänkin kokouksen aikana. Hän haluaa, että sä oikein näet sen, että Jumala pistää sormensa meidän elämässämme jollekin elämän osa-alueelle, jota hän sanoo, että no niin, nyt tätä aluetta vahvistetaan. Nyt tätä vahvistetaan seuraavaksi. Eli Herra haluaa aina nostaa, hän haluaa aina rohkaista, hän haluaa aina sanoa, että jos on ongelmia jollakin alueella, jos on syntiä, jos on heikkoutta, niin siihen ei pidä ajatella, että no niin, peli on menetetty. Ei, vaan nyt vahvistetaan tätä aluetta. Se oli niin kuin yksi lähetystyöntekijä, muista, oliko se Ebenezerin kapteeni. Kun hän oli ajelemassa autolla ja heillä oli joku transporteri, niin hajoi liikenne, oliko se lyhtypylvästä päin. Ja lyhtypylväs tietysti vääntyi ja puskuri vääntyi, niin kaveri tuli ulos siinä ja katteli sitä puskuria, että se oli ihan kierrossa ja sanoi, että puskuria on vahvistettava. Se oli hänen kommenttinsa. Puskuria on vahvistettava. Ja lähti. Eli tämä on just se pointti, ystävät. Eli jos meidän elämässämme on jotain, mikä ei kestä tälle, niin sitä aluetta on vahvistettava. Eikä ajateltava, että no niin, peli on menetetty. Eli muista tämä, että puskuria on vahvistettava. Eli nyt sitten, kun
ajatellaan Jeesusta. Markuksen evankeliumi kertoo siellä luvussa 7, kun Jeesus, joka oli itse, hän oli itse ihmisten kalastaja. Ja kun me seuraamme Jeesusta, niin meistä tulee ihmisten kalastajia. Jeesus sai kuurot kuulemaan ja mykät puhumaan. Markuksen evankeliumi 7:37, täällä sanotaan näin. Ihmiset hämmästyivät ylenmäärin ja sanoivat, hyvin hän on kaikki tehnyt, kuurot hän saa kuulemaan ja mykät puhumaan. Näin on, kun me seuraamme Jeesusta, me kohdataan kuuroja joka paikassa. Ihmiset on tänä päivänä ihan kuuroja evankeliumille. Ne ovat aivan mykkiä. Mitä sieltä tulee hengellisiin asioihin, niin sieltä suusta ei tule yhtään hengellistä hyvää, oletko huomannut? Puhutaan kaikkea muuta. Ei olla yhtään mykkiä maallisille asioille, eikä olla kuuroja maallisille asioille, mutta hengellisille asioille ollaan mykkiä ja kuuroja. Ja sen takia Jumala haluaa tehdä meistä sellaisia, että kun me puhumme, niin se saa myöskin kuurot kuulemaan ja mykät puhumaan. Ja ensin ne hermostuu ja suuttuu ja saattaa puhua pahoja asioita, mutta silloinkin sä oot saanut mykät puhumaan. Eikö se ole hyvä asia? Jos joku reagoi negatiivisesti, kun sinä puhut, niin jo mykkä puhuu. Ja suomalaiset on monet ihan todellisia mykkiä, ja varsinkin vaimot usein sanoo, että eihän se kukko mitään puhu. Että saat sanaa suusta, mitä lypsää, aamulypsyä ja iltalypsyä. Mutta kyllä ne ukotkin saa puhumaan, se on taitava lypsäjä. Ja sen takia Jumala haluaa tehdä meistä taitavia kalastajia, sellaisia, jotka saa ihmiset puhumaan. Se ei ole vaan sitä, että viedään traktaat ja ihminen katsoo sitä ja heittää sen menee. Vaan taitava kalastaja saa kuurot kuulemaan ja mykät puhumaan. Saa, vaikka ihminen vihastuisi ja vaikka se kävisi silmille ja siltikin se on hyvä asia. Silloin se kertoo, että se pisto on tänne tullut, eikä vaan. Ja ihminen reagoi siihen ja joutuu puhumaan. Se on hyvä. Se on pelkästään hyvä. Sellainen välinpitämättömyys ja se, että ihminen ei halua puhua ollenkaan, kertoo siitä, että ihmisen suojakilpi, suojamuuri on niin voimakas, että sana ei lävitse ollenkaan. Se ei kosketa millään tavalla. Ja tämä on hyvä muistaa. Kun me seuraamme Jeesusta, niin kyyhkynen laskeutuu meidänkin yllemme, niin kuin se laskeutuu Jeesuksen yllä. Ja tämä on meidän voimamme salaisuus. Jos kyyhkynen ei lepää meidän yllämme, meidän elämässä ei ole mitään voimaa. Vaikka meillä pyhä henki asuukin sydämessä, vaikka me olemmekin uudesti syntyneitä, vaikka me olemme saaneet ikuisen elämän, mutta jos kyyhkynen ei ole meidän päämme päällä, voimaa ei ole. Ja tämän tähden meidän täytyy houkutella kyyhkynen laskeutumaan meidän yllemme. Kuka on samaa mieltä? Me tarvitaan kyyhkynen pään päälle ja nyt on just se aika, jolloin metsäkyyhkysen ääni kuuluu maassamme. Eikö olekin? Täällä kerrotaan näin. Jeesus tulee Johanneksen kastettavaksi ja sanoo hänelle, että salli nyt, kun Johannes estelee. Että sillä näin meidän sopii täyttää kaikki vanhurskaus. Vesikaste uskoville on ihan välttämättömyys. Se on askel syvempään kuuliaisuuteen Jumalan kanssa. Silloin täytetään kaikki vanhurskaus. Mutta myöskin kun Jumalan voima laskeutuu meidän ylle, silloin täytetään kaikki vanhurskaus. Silloin se sisäinen vanhurskaus, joka sinussa jo on, tulee esiin ja näkyviin. Kun Jeesus oli kastettu, nousi hän kohta vedestä ja katsoi, taivaat aukenivat ja hän näki Jumalan hengen tulevan alas niin kuin kyyhkysen ja laskeutuvan hänen päällensä. Ja katso, taivaasta kuului ääni, joka sanoi, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Jokainen, jonka yllä lepää Jumalan lähettämä kyyhkynen, pyhä henki, niin hän tietää, hän kokee, hänellä on se elävä usko, että hän tietää, että minä olen Jumalalle rakas lapsi, että mä kelpaan hänelle.
Mutta jos meidän päällämme on vihollisen käsi ja vihollisen ilmapiiri, niin vihollinen koko ajan käy syytöksien kanssa, et kelpaa, et kelpaa, et onnistu missään, et pysty seuraamaan Jeesusta. Ja tulee ne syytöksien äänet liian kovaksi ja ihminen masentuu. Ja sen takia on äärettömän tärkeää tiedostaa se, että uskova pärjää tässä elämässä ja uskova kestää, kun hän saa tämän kyykkysen Jumalan hengen yllensä. Ja sen tähden tämän kokouksen yksi tärkeimpiä asioita on nyt se, että me kaikki pääsemme sisälle uppoutumaan Jumalan läsnäoloon, eikö niin? Taivaat avautuu nytten. Ja me ollaan nyt koko tämän kokouksen ajan semmoisella asenteella, että Herra, mä haluan, että sä ilmestyt täällä ja näytät, jos mun elämässäni jotakin sellaisia esteitä, jotka estää niin kuin Jumalan hengen täyttämästä mua. Jeesus itse kulki ensimmäisenä tänne Jordanin kuoleman virtaan ja tämän seurauksena, kun hän nousi sieltä ylös, niin kyykkynen laskeutui hänen päälleen. Ja Jumala haluaa ystävät samalla lailla, että mekin suostumme kuolemaan itsellemme. Ja kun me suostumme, niin Jumalan henki mielellään lepää meidän yllämme ja ohjaa meidän elämäämme. Ja me alamme kuulemaan taivaasta Jumalan äänen. Ja hän sanoo meille, tämä on minun rakas poikani, rakas tyttäreni, johon minä olen mielistynyt. Ja tämä on niin kuin se uskonelämän ydin, koska mä muistan kerran, kun mä olin rukouksessa ja Jumalan henki puhui hiljaa mun sydämelle ja sanoi, että ihmiselle on ihan elintärkeää, kaikkein tärkeintä tietää joka päivä se, että minkä hengen alla hän vaeltaa. Ja jos me vaellamme Jumalan hengen alla, niin hän suojelee meitä, me olemme pukeutuneet koko sota-asuun. Eli tämä vihollinen pyrkii, ystävät, näinä aikoina tosi voimakkaasti käymään uskovien kimppuun. Me ollaan nähty tätä ihan eri puolella, missä me ollaan kierretty. Hengellinen sodankäynti on näinä aikoina tosi kovaa. Tosi kova. Ja sen takia me tarvitaan sellaisia kokouksia, missä me annetaan tilaisuus Jumalan hengelle oikeasti vapauttaa meitä. Että ei saa olla semmoisia luentoja, ne ei saa olla sellaisia, että me vaan keskitytään sanaa, vaan sana ja pyhä henki, eikö niin? Amen. Me tarvitaan nyt sitä, että uskovat voi kokea, että Jumalan rakkaus laskee mun ylleni ja Jumalan henki tulee ja vapauttaa mua ja Jumalan henki tulee ja uudistaa ja vie eteenpäin. Se on todella, todella tärkeää ja joka ikinen uskova, joka on saanut pyhän hengen ja joka turvaa Jeesuksen veren, niin hän on oikeutettu kokemaan sen, että Jumalan henki laskeutuu. Ja sen tähden, kun me vaan pyritään ja halutaan seurata Jeesusta, niin kyykkynen laskeutuu ylles. Tule pyhä henki tänne. Pyhä henki me oikein pyydetään tänään, että laske murtava ilmapiiri meidän keskellemme. Herra, tule oikein sillä tavalla, että jokainen kokee, että mä täytyn rauhalla ja mä täytyn ilolla ja kaikki semmoinen väsymys, masennus, ahdistus väistyy Jeesuksen nimessä ja tulee ihana suloinen pyhän hengen rauha ja läpimurto. Ja anna Herra omiesi oikein kokea sitä, että tulee semmoinen murtava ilmapiiri Jeesuksen nimessä. Ja kun me seuraamme Jeesusta, niin me vapaudutaan myöskin turhista kuormista. Ja kun Jumala haluaa ensin vapauttaa turhista kuormista, jotta hän voi täyttää meitä pyhällä hengellä. Ja Jeesus sanoi siellä Matteuksen evankeliumissa 10.38, että joka ei ota ristiänsä ja seuraa minua, se ei ole minulle sovelias. Ajatellaan sitä aikaa, ennen kuin me tultiin uskoon, niin me kannettiin valtavan isoja kuormia. Meillä oli monenlaisia kuormia elämässämme, oman tunnon päällä. Ja se, että ihminen, jolla on syyttävä omatunto, niin se on todella raskas kuorma. Sitä on todella vaikea kantaa, oletteko samaa mieltä? Mutta Jeesus haluaa vapauttaa tällaisista. Ja ihminen, joka kantaa ristiä, ihminen, joka haluaa ottaa sen ristin, minkä Jeesus meille antaa,
niin silloin se risti tekee lihan sen ihmisen niin heikoksi, että ihminen ei enää sitten jaksa kantaa muita kuormia. Tämä on hyvä asia. Tämä on hyvä asia, mutta monta kertaa Jumala sallii meidän elämäämme vaikeuksia, koska hän pyrkii murtamaan meitä ja tekemään meidän vanhan ihmisemme heikoksi. Ja sen takia on aina tärkeää tunnistaa se ja kysyä Herralta ja saada selville se, että mihin Jumala pyrkii nyt minun kohdallani. Että mihin hän pyrkii, koska Jumalalla on jatkuvia pyrkimyksiä sinun kohdallasi. Uskotko tämän? Hän pyrkii koko aika muutokseen meidän elämässämme, koska muutos on vaellusta. Muutos on eteenpäin menoa. Ja jos ihmiselle ei ole näkyä, ei ole pyrkimystä, ei ole tavoitteita, niin silloin hän ei etene. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää ymmärtää, että Jeesus on koko ajan liikkeessä. Jeesus ei pysähdy, koska hän on tie, koska hän on elävä tie. Ei elävä tie, ei pysähdy. Se on aivan niin kuin on liukuportaissa. Se on elävä tie. Se on hyvä kuvaus elävästä tiestä. Se menee koko ajan eteenpäin. Se ei pysähdy. Ja sen tähden, jos me ajatellaan tätä ensimmäisen Pietarin kirjeen kohtaa, 1 Pietari 5 ja 7. Täällä sanotaan näin. Nöyrtykää, mä luen jakeen 6 asiayhteyden tähden. Nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallansa teidät korottaisi. Ja heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Silloin kun me otamme sen kuorman, mikä Jeesus antaa meille, niin silloin meillä on myöskin voimaa heittää murheemme, oma kuormamme Jeesuksen päälle. Mutta niin kauan kuin me emme ole vielä ota ristiä kaikilla elämän osa-alueilla, ihminen voi ottaa ristin jollakin elämän osa-alueella. Esimerkiksi hän voi ajatella, että mä käyn nyt säännöllisesti kokouksissa. No silloin risti vaikuttaa niin tässä ihmisessä, että hän säännöllisesti käy ja osallistuu tähän uskovien ja seurakunnan toimintaan. Mutta sitten hän voi myös olla sillä tavalla, että hän menee työpaikalleen, eikä siellä ole ollenkaan hengellinen. Risti ei ole mukana siellä työpaikalla, mutta risti on mukana, kun hän tulee uskovien keskelle. Sitten kun hän menee jonnekin muualle, esimerkiksi sukulaisia tapaamaan, niin voi olla, että sielläkään ei ole risti mukana. Eli silloin se risti ei vaikuta kaikilla elämässä. Jumala haluaa, että kun me seuraamme Jeesusta, että risti vaikuttaa meidän kaikilla elämän osa-alueilla. Että meillä on niin kuin voimaa heittää murheemme, kaikki murheemme hänen päällensä. Hän jaksaa ne kantaa. Mutta jotkut on mestarimurehtijoita. Oletteko huomannut? Jotkut ihmiset osaa todella murehtia kunnolla. Melankoliset ihmiset varsinkin luonteensa puolesta on sellaisia, että ne murehtii ihan kaikesta. Ne kaivautuu itseensä ja etsii sieltä vikoja koko ajan. Ja vihollinen tulee lähelle, kaivaa vaan, sieltä löytyy lisää. Vielä löytyy lisää. Yksi kerran sanoi mulle yksi uskova, että hän on haava-arkeologi. Minä olen haava-arkeologi. Se tarkoitti sitä, että hänen koko elämän tehtävä saa kaivella itsestään haavoja. Ja mä yritin sanoa hänelle, että hei, että kun ne kerran on käsitelty, ne on kerta kaikkiaan käsitelty. Ei, niitä pitää kaivaa. Hän oli eri mieltä. Mä toivon sydämestäni, että hän ei ole enää haava-arkeologi, nimittäin se on loppumaton suo. Kun ihminen lähtee kaivautumaan syvemmälle itseensä, niin hän löytää ensin kyllä ongelmia ja syntejä ja haavoja. Niin aivan samalla lailla kuin Jumala sanoi Moosekselle, pistä käsi poveesi. Ja Mooses pisti. Ja hän veti kätensä esiin ja se oli aivan spitaalinen. Aivan samalla kun mekin tullaan uskoon ja me lähdetään tutkimaan itseämme ensin Pyhän Hengen ohjauksessa, niin ei löydy muuta kuin spitaalia. Ei mitään muuta kuin syntiä. Ei mitään muuta kuin haavoja, koska spitaali on synnin vertauskuva.
Mutta kiitos Jumalalle, hän sanoi Moosekselle, että pistä käsi uudestaan poveesi. Ja Mooses pisti, ja kun hän veti sen esiin, se oli aivan puhdas. Ja näin on myöskin meidän kohdallamme, kun me ensin löydämme syntisyytemme ja viemme sen ristille ja tunnustamme sen Herralle ja sanomme, että Herra, mä en halua enää olla tuon synnin kanssa tekemistä, kuolkoon tuolla ristillä, niin Herra sitten näyttää, että lähde vielä kaivautumaan, vielä syvemmälle, niin silloin Jumalan henki ja uusi luomus. Ja sä löydätkin, että hetkinen, onhan minussa jotain puhdasta, se onkin Herra. Hän asuu minussa ja hän on luonut minun uuden sisäisen ihmisen ja se kelpaa hänelle. Ja sitten tulee ne hallelujaa huudot. Ja sitten ne hallelujaa huudot huudetaan lujaa. Silloin sä löydät, että se käsi onkin puhdas. Mutta monet suomalaiset on niin, että he eivät ole lukeneet sitä loppuun asti, vaan he ovat kuin Mooses, joka pistää yhden kerran vaan käden tänne ja huomaa, että se on ihan spitaalinen. Ja loppuelämässä he kävelee ja huutaa spitaalinen, syntinen kurja. Ja ei se ole pelkästään Jumalan tahto. Ensin pitää löytää se spitaali, mutta sitten pitää löytää Herra täältä. Oletko sinä jo löytänyt Herran täältä? Alkaa masentaa. Ja sitten kun me löydämme, niin sen jälkeen tulee ilo, kun me tajuamme, että ei kysymys ole meistä, vaan kysymys on siitä, että nyt en enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Se onkin hänen elämäänsä ja minä en tee yhteistyötä hänen kanssaan. Minä seuraan häntä kaikkialle, mihin hän menee, mä haluan seurata häntä. Ajatelkaa, täällä ilmestyskirjassa on kohta, missä sanotaan näin, tuli mieleen juuri ilmestyskirjan luku 14. Ja täällä sanotaan ne, että nämä ovat ne, jotka eivät ole saastuttaneet itseänsä naisten kanssa, sillä ovat kuin neitsyöt. Nämä ovat ne, jotka seuraavat karitsaa, mihin ikinä hän menee. Haluatko sinä olla sellainen, joka seuraa karitsaa Jeesusta, mihin ikinä hän menee? Se on muuten kaikkein turvallisin paikka. Se on kaikkein turvallisin paikka, kun seuraa omaa Jeesusta. Nimittäin missä hän on, niin siellä on voittaja. Missä hän on, siellä riivaajat pakenee, koska ne pelkää Jeesusta. Ei ne meitä pelkää, mutta ne pelkää häntä. Ja jos me seuraamme Jeesusta, niin siellä on valo koko aika. Jeesus sanoi, joka minua seuraa, niin hän ei pimeydessä vaella. Eikö se ole mahtavaa? Me ollaan keskellä ihan mitä synkintä pimeyttä tällä hetkellä. Ja maailma vaan pimenee joko aika. Ja sen takia siellä missä on Jeesus, siellä on valo. Mä olin nuori uskossa, mä näin näyn majakoista, jotkut on saattanut kuulla. Ja mä näin, että majakoita rakennettiin parhaillaan. Ja pyhäenki opetti mulle silloin, että on tulossa aika, jolloin tämä maailma pimenee todella synkäksi. Mutta silloin Herra syttää nämä majakat. Sitten majakat syttyy ja valo alkaa loistamaan. Se muuten näkyy pitkälle, kun on pimeitä, kun majakan valo alkaa loistamaan. Hän haluaa, että sinä olet tällainen majakka. Jeesus sanoi, että te olette maailman majakana. Te olette maailman valo. Eli nyt tarvitaan se, ja nyt on sellainen ajakausi, että Herra sanoo sinulle, heitä kaikki murheesi hänen päällensä, hän pitää sinusta huolen. Eikö se ole merkillistä se, että ihminen murehtii, mutta sinä aikana hän voisi koko ajan tiukasti keskittyä Jeesukseen ja sanoa, että Herra, mä haluan nyt tässä oikein siirtää tämän murheeni sinulle. Mutta mieluummin ihminen murehtii. Ja sen takia olen sanonut monelle, että se on hyvä tämä japanilainen, ja teidän väittää, että se on kiinalainen, mutta mä sanon, että se on japanilainen sananlasku, että mureni vain tuntipäivässä, mutta ota sinä aikana torkut. Se on hirveän hyvä ohja, ei kolekki, se on todella hyvä. Varaat vaan sen tunnin. Kun sä seuraat Jeesusta, niin sä olet isäsi toimissa. Se on, kun seuraat Jeesusta, niin sä olet isäsi toimissa. Luukkaan evankeliumissa luvussa 2, jakeessa 49, Jeesus on täällä kadonnut. Hän oli matkaseurueessa ja nyt hänen äitinsä ja isänsä etsii häntä. Hän on 12-vuotias.
He etsivät häntä 3 päivää, aivan niin kuin opetuslapsetkin etsivät Jeesusta, kun hän oli ollut kuollut ja noussut ylös, etsivät häntä 3 päivää. Ja he löysivät hänet yököstä, jossa hän istui opettajien keskellä, kuunnellen heitä ja kysellen heiltä. Ja kaikki, jotka häntä kuulivat, ihmettelivät hänen ymmärrystensä ja vastauksiaan. Ja hänen nähdessä hänen vanhempansa hämmästyivät. Hänen äitinsä sanoi hänelle, poikani, miksi meille näin teit? Katso sinun isäsi ja minä olemme huolestuneena etsineet sinua. Niin hän sanoi heille, mitä te minua etsitte? Ettekö tienneet, että minun pitää olla isäni toimissa, sanoo kuningas Aavokäys. Isäni toimissa. Eli tässä me nähdään nyt, joku on sanonut, että tämä on ollut Jeesuksen bar mitzvaa kysely. Nykyään juutalaiset 13-vuotiaana heiltä kysellään raamatun jakeita, heidän pitää tietää tietty määrä raamattua ulkoa. Ja silloin sen jälkeen heistä tulee vastuullisia uskovia, eivätkä heidän vanhempansa, heidän isänsä enää vastaa heidän synneistään, vaan he sen jälkeen joutuvat itse vastaamaan omista teoistaan. Tässä me nähdään, että Jeesus oli siellä pyökössä ja hän osasi vastata kaikkiin kysymyksiin. Ja edelleen muuten Jeesus osaa vastata kaikkiin kysymyksiin. Amen. Sulla ei niin vaikeita kysymystä ole, mihin hän ei tietäisi vastata. Kuka uskoo tämän? Kuka ei usko? No on ihan varma asia, että hän tietää. Ja me nähdään tässä, että hän haluaa olla koko aika isänä toimissa. Myöhemmin kun hän kasvoi, hän sanoi, minä en tee mitään, mitä minä en näe isän tekevän. Ja sen tähden ystävät, jos me haluamme elää elämäämme tyytyväisinä, meidän on hyvä oppia olemaan ja toimimaan isämme toimissa. Pysymään isän toimissa. Tekemään sitä, mitä Jumala haluaa meidän tekevän. Koska silloin se on suuri voitto. Se on tyytyväisyyden tae sinun elämääsi. Mutta nyt tänä päivänä meillä on paljon levottomuutta, turhaa puuhastelua. Me voidaan viettää koko päivän niin, että illalla ajatellaan, no niin, taas meni yksi päivä hukkaan. Taas meni yksi päivä hukkaan, ei saanut mitään aikaiseksi tai näin poispäin. Koleeriset ihmiset on kyllä sellaisia, niin kuin minä olen koleerinen, koleeriset melankolinen. Koleerinen ihminen kokee heti, että jos ei se saa jotain hyödyllistä päivän aikana tehtyä, niin se päivä on tutkaan heille. Joku flekmaattinen voi ajatella, että halleluja, mä sain koko päivän lojuttua selällään, päivä on pelastettu. Mutta tässä me nähdään se, että luonteen vaikuttaa, luonteen piirit on aivan erilaisia. Sanginikko voi ajatella, että mä sain tänään tehtyä omalla iloisella olemuksella niin viisiimistä iloiseksi, päivä on pelastettu. Ja melankolinen ihminen saattaa ajatella, että sai pohdittua kerta kaikkiaan asioita syvällisesti ja murennettua oikein kunnolla, kyllä oli hyvä päivä. Luonteet on erilaisia. Meidän täytyy ymmärtää, että me olemme erilaisia luonteeltaan, mutta yksi asia on tärkeä. Meissä asuvalla Jeesuksella on täydellinen luonne ja nyt sinun uusi identiteetti se on yhtä hänen kanssaan. Sinun luonteesi ei enää hallitse sinua, vaan meidän tulee antaa Jeesuksen hallita meitä. Jeesuksen luonteessa ei ole mitään negatiivisia piirteitä, uskotko tämän? Jeesus ei sano, kun sä rukoilet, että hetkinen, älä tänään rukoile, mä olen masentunut. Tai hän ei sano, että älä tänään rukoile, mulla on liikaa hommia täällä, isältä on liikaa hommia. Ei mitään sellaista, vaan hän on isänsä toimissa edelleen. Ja kun me seuraamme Jeesusta, niin mekin saamme olla isämme toimissa ja me saamme täyden palkan silloin. Se on mahtavaa. Mä olen kyllä huomannut, että ajan käyttö on tärkeää. Nimittäin meillä jokaisella on saman verran aikaa joka päivä. Ja on mä uskon niin, että kerran kun me mennään Kristuksen tuomioistuimen, Kristuksen palkkatuomioistuimen eteen, niin me kyllä kadutaan kaikkein eniten niitä hetkiä, jolloin me emme ole olleet isämme toimissa. Ja sen takia, ystävät, on tärkeää muistuttaa toinen toisillemme koko aika, että Jumala haluaa, että me käytämme oikein aikamme. Ei sillä ole mitään merkitystä, minkä ikäinen sä oot, nuori tai vanha, ei sillä ole mitään merkitystä, vaan sillä on merkitystä, että me olemme isämme toimissa.
kun me seuraamme Jeesusta, niin me opimme toimimaan oikealla hetkellä. Oikea ajoitus on aina kriittinen uskon elämässä. Tilanteita menee usein ohitse. Ja mä oon monta kertaa ajatellut, kun me ollaan ajettu autolla teidän kanssa pitkiä matkoja, ja siellä on joku tien poskessa. Ja mä oon sanonut Herralle, että Herra sanoo mulle jo etukäteen, jos sä haluat, että mä pysähdyn. Koska mä en aina pysähdyn. Kerran mä pysähdyin ja menin kysymään, no, nykyään kun ihmisillä on kännykät, niin ne on heti yhteydessä, sanoo, että ei ole enää mitään hätää. Mutta siellä voi olla joku, jolla on oikeasti hätää. Ja sit siellä voi olla joku, jolla on kriminaalimieli. Ja sen takia on tärkeää, että me kuljemme, vaellamme hengessä. Nimittäin voi olla myös vaarallista pysähtyä, voi olla myös vaarallista mennä auttamaan. Ja sitten voi olla joskus äärimmäisen tarpeellista mennä auttamaan. Ja sen takia täytyy koko ajan kuulla oikein Jumalan ääni, ainakin pyrkiä kuuntelemaan. Ainakin pyrkiä siihen, että on kuunteleva asenne. Onko sinulla kuunteleva asenne? Et kun sä kävelet ja elät koko aika, niin Herra, tässä mä olen. Mun mieleni on levossa, mä pyrin siihen, mä pyrin koko ajan kuuntelemaan, annatko sä mulle ohjeita tähän tilanteeseen, tähän elämään, tähän valintaan ja näin poispäin. Otammeko me Jeesuksen mukaan päivärutiiniin? Onko Jeesus mukana? Seuraammeko me Jeesusta joka päivä aamusta saakka? Tästä on kysymys. Johanneksen evankeliumissa on kohta, missä Jeesus on Kaanaan häissä. Ja täällä sanotaan, että kolmantena päivänä oli häät Galilean Kaanassa. Mä oon ajatellut tätäkin myös, kun tässä sanotaan kolmantena päivänä. Nyt on yksi päivä Herran edessä on kuin tuhat vuotta ja tuhat vuotta niin kuin yksi päivä, eikö niin? Nyt on Jeesuksen kuolemasta ja ylösnousemuksesta kolmas päivä. Ja kolmantena päivänä oli häät Galilean Kaanassa. Ja me tiedetään täällä, viini loppui kesken häiden ja sitten Jeesuksen äiti sanoi Jeesukselle, heillä ei ole viiniä. Jeesus sanoi hänelle, mitä sinä tahdot minusta, vaimo, minun aikani ei ole vielä tullut. Tässä me nähdään, että Maria oli oppinut tuntemaan Jeesusta jossain määrin, koska hän ei sano, että okei, ei sitten, että Jeesus on nyt sillä päällä, että hän ei ihmeitä tee, että tämä oli ensimmäinen. Ja, mutta hän ei sanonut niin, että hän sanoi, että mitä hän teille sanoo, se tehkää. Tässä on erittäin tärkeä periaate, koska edelleen tämä, jos me seuraamme Jeesusta, mitä hän sinulle sanoo, niin se kannattaa tehdä. Oletko samaa mieltä? Mitä hän se teille sanoo, se tehkää. Ja Jeesus sanoo, että okei, täällä oli nyt 6 kivistä vesiastiaa, kukin 2 tai 3 mitä betonia. Jeesus sanoi heille, täyttäkää astiat vedellä, ja he täyttivät ne reunoja myöten. Kun me seuraamme Jeesusta, me alamme kuulemaan Jeesuksen äänen. Kun me koko ajan seuraamme häntä, askel askeleelta, päivästä toiseen, me haluamme sanoa, että Jeesus, mä haluan seurata sua, mä haluan kuulella sun ohjeitasi, mä haluan olla tietoinen siitä, mihin sä pyrit mun elämässäni, mä haluan olla tietoinen siitä, mitkä asiat ei miellytä sua, mä haluan olla tietoinen siitä, olenko mä täysin kuulijainen, koska Jumala arvostaa kuulijaisuutta ja tottelevaisuutta todella, todella paljon. Sen takia hebreankielinen sana smaa tarkoittaa kuulemista ja kuuliaisuutta ja tottelemista. Se on sama, ne tarkoittaa ihan näitä samoja asioita. Ja nyt kun tehtiin niin kuin Jeesus sanoi, vesi muuttui viiniksi. Ja tämä on nyt tärkeä pointti ja tämä alkoi puhuttelemaan minua tosi paljon. Oletko sinä saanut veden muuttumaan viiniksi? Meitä kaikkia on täytetty. Me ollaan ikään kuin näitä kivisiä vesiastioita, joita on täytetty Jumalan sanan vedellä, eikö vaan? Mutta onko tämä vesi muuttunut viiniksi? Onko meidän elämäämme tullut iloa Jumalan sanan tähden? Suomessa on yleisesti ottaen jo hankin vuosisatojen ajan niin ollut niissä astioissa kyllä vettä. On ollut lakihenkisyyttä, on ollut tuomiohenkisyyttä, on ollut uskonnollisuutta. Ei mitään iloa. Jumala haluaa, että vesi muuttuu myöskin viiniksi, oletko samaa mieltä? Että siitä tulee iloa meidän elämäämme.
tästä Jumalan sanasta, siitä mitä me olemme kuulleet, mitä me olemme itse tutkineet ja mitä meille on opetettu, että se muuttuisi iloksi. Joku voi sanoa, että ei pidä paikkaansa, että vasta kun me päästään perille, niin siellä odottaa ilo. Olisi se kyllä kiva ilota jo tässä ajassa. Mä uskon, että vesi voi muuttua viiniksi jo tässä ajassa. Ja kun me seuraamme Jeesusta ja pysymme lähellä häntä, niin hän muuttaa veden viiniksi. Me emme itse pysty muuttamaan vettä viiniksi. Me emme pysty siihen. Meillä voi olla sellainen luonne, että se ei vaan muutu, vaikka kuinka kerta kaikkiaan yrittäisi löytää iloa elämästä, niin ei löydä. Olosuhteet voi olla niin vaikea, että ei kerta kaikkiaan löydy sieltä mitä iloa, mutta Jeesus pystyy muuttamaan veden viiniksi. Ja sen takia me haluamme tänäkin päivänä tässä kokouksessa pyritään siihen, että vesi muuttuu viiniksi. Kuka haluaa tätä? Tärkeintä on se, että tekee sen, mitä hän sanoo. Tärkeintä on myöskin se, että astiat, Jeesus sanoi näin, täyttäkää astiat vedellä, täyttäkää reunoja myöten. Monta kertaa voi olla niin, että Jumala odottaa, kyllä, mä haluan muuttaa sinun vetesi viiniksi, mä haluan täyttää sua ilolla, mutta sinä et ole täyttänyt astiasi vielä vedellä. Sinä et ole vielä täyttänyt itseäsi Jumalan sanalla. Eli kun aamulla me heräämme, niin silloin jo Jumala haluaa, että täytät astiasi Jumalan sanalla ja vedellä. Niin sit se voi muuttua viiniksi. Psalmista 19 on mielenkiintoinen kohta. Siellä yhä uudelleen ja uudelleen sanotaan, Herra, virvoita minua sanasi jälkeen. Herra, kosketa minua sanasi jälkeen. Siellä pappi Esraa todennäköisesti, joka se kirjoitti, toistaa ja uudelleen. Sanasi jälkeen kosketa mua, sanasi jälkeen paranna mua, sanasi jälkeen virvoita mua. Mutta kun ihmiset ei ole enää nykyään rakasta Jumalan sanaa eikä täytä astiaansa tällä raikkaalla elämän vedellä, niin se ei muutu viiniksi. Ensin astia täyteen vettä, sit se muuttuu viiniksi. Ja silloin kun me seuraamme häntä, hän innoittaa meitä täyttämään astioita ja hän muuttaa veden viiniksi. Me kuljemme hänen askelissaan. Kun sä seuraat Jeesusta, sä saat voiman kulkea seinien läpi. Se on ihan varma juttu. Sä saat voiman kulkea seinien läpi. Ei väliä, minkälainen este tulee sun eteesi. Kun sä seuraat Jeesusta, niin sä pääset sitä läpi, koska Jeesus menee ensin. Ja koska hän on ovi. Onko ollut sun elämässä tilanteita, jotka on ollut ihan mahdottomia tilanteita ja silti sä oot selvinnyt tähän päivään saakka? Hän on avun kivi. Hän on avun kivi. On ollut sellaisia tilanteita myös mun elämässäni, niin mä oon todennut sen, että tilanne on päällä. Tästä ei selvitä komin voimin, ei sitten millään. Mutta Jeesus vie aina kuitenkin lävitse. Hän vie aina lävitse. Johanneksen evankeliumissa luvussa 20, täällä on tilanne, jossa opetuslapsilla on mahdoton tilanne. Me ollaan aivan varmoja siitä, että peli on menetetty, Jeesus on kuollut, eikä hän noussut ylös, ei edes uskonut siihen ensin. Samana päivänä viikon ensimmäisenä myöhään illalla, kun opetuslapset olivat koolla lukittujen ovien takana. Ja tässä me nähdään, heillä on mahdoton tilanne, he pelkäävät, että heidätkin ristiinnaulitaan juutalaisten pelosta. Tuli Jeesus ja seisojen keskellä ja sanoi heille, rauha teille. Ja sen sanottua hän näytti heille kätensä ja kylkensä, niin opetuslapset iloitsivat nähdessään Herran. Vesi muuttui viiniksi. Ja täällä Jeesus sanoo, että rauha teille, niin kuin Isä on lähettänyt minut, niin minäkin lähetän teidät. Ja me nähdään, että Jeesus puhaltaa Pyhän Hengen heidän yllensä. Monet on miettinyt, mitä ihmettä tuossa tapahtuu. Ja Pyhä Henkihän tuli vasta helluntaina. Apostolien tekojen toisessa luvussa jotkut ajattelevat, että mitä tässä oikein tapahtuu. Jotkut on selittänyt tämän kohdan niin, että tässä vaiheessa opetuslapset tuli uskoon. Ei muuten tullut. Ne tuli uskoon silloin, kun ne kohtasivat Jeesuksen ensimmäisen kerran.
Ne tuli silloin uskoon, ne sai uuden nimenkin silloin. Uusi nimi kuvaa sitä, että sä saat uuden identiteetin. Mutta tässä he ovat pelon vankeja. Pelko ympäröi heitä, ihan henki valtana ympäröi heitä. Jeesus puolsi heidän ylleen pyhän hengen ja karkotti kaiken pelon heiltä pois, sen takia tuli ilo ja riemu. Ja sen tähden, ystävä, tarvitaan kokouksia, missä me kaikesta sydämestämme oikein yhdessä, kun me olemme tulleet yhteen ja tuoneet oman virtamme tänne. Me yhdessä pyrimme kohtaamaan Jumalaa ja hän täyttää meidät työllä hengellä ja siitä tulee ilo ja riemu. Ja tähän me pyrimme. Jeesus on ovi vapauteen kaikissa tilanteissa, uhkaavissa tilanteissa. Lukas 4.30 kertoo, kuinka Jeesus yritetään työntää vuoren rinteeltä alas, niin hän käy heidän keskeltä lävitse ja vapauteen. Kukaan ei pysty häntä pysäyttämään. Jeesus on tie kaikkien esteiden yli. Hesekielin kirjassa 1.12 kerrotaan siinä, kun nämä kerubit, jotka kannattaa Jumalan valtaistuinta, niin sanotaan yksi tärkeä asia. Kulkiessaan ne eivät kääntyneet. Eli kun Jumala sanoo, että tosta mennään, niin mennään, oli siinä mikä este hyvänsä, niin siitä mennään. Eli ne eivät kääntyneet ne Jumalan valta. Samoin kuin Jumala sanoo sulle, että no niin, tässä on sun tehtävä ja tosta noin meet eteenpäin, ei silloin mitään väliä, mikä siinä on este, silloin mennään siitä läpi, koska Jeesus on tie. Ajattele, se on mahtavaa. Eli ei ole semmoista estettä, mikä voisi pysäyttää sinut ja Jeesuksen. Semmoista ei ole olemassakaan. Sä voit ajatella tällä hetkellä, että olosuhteet on semmoisia, että tästä ei selvitä. Et varmaan selviäkään yksin, mutta Jeesuksen kanssa selviät varmasti. Hän on ovi vapauteen. Saat voiman kulkea seinän lävitse, niin kuin Jeesus kulkee tällä hetkellä seinien lävitse. Ja niin kuin mekin saamme kerran ylösnousemus ruumiin, jonka avulla voidaan kaikissa tilanteissa ja kaikissa myöskin materiaalin lävitse kulkea, niin me on nyt hänen kanssaan, me voimme päästä kaikkien esteiden lävitse. Kun hän seuraat Jeesusta, niin saa takuu varmasti mielipiteet jakautumaan. On aivan varmaa, että kaikki tykkää sinusta sen jälkeen, kun hän seuraat Jeesusta. Jotkut tykkää hyvää, jotkut huonoa, mutta kaikki tykkää sinusta. Aivan varmaa tykkää. Ja tämä on, ystävät, myöskin tärkeitä. On paljon parempi se, että ihmiset reagoi meihin jollain lailla, kuin se, että ei reagoi meihin millään lailla. Että meidän elämämme on niin välitöntä, niin mautonta, että ihmiset, että se ei synnytä mitään intohimoa. Jotkut on sanonut tämmöisiä ihmisiä niin sanottuiksi joo-joo-miehiksi. Joo-joo. Että on aina taipuu joka suuntaan. Joo-joo. Mutta me ei olla joo-joo-ihmisiä. Uskovat ei ole joo-joo-ihmisiä. Uskovat seuraa Jeesusta. Ja kun me seurataan Jeesusta, niin meillä on miekka. Me muutumme miekaksi. Ja kun ihmiset kohtaa meidät, niin niillä on heti ongelmia, koska se miekka, joka meillä on, haavoittaa heitä. Ihan väkisinkin se haavoittaa. Ihan väkisinkin se alkaa halkaisemaan heitä. Ihan väkisinkin se ärsyttää heitä. Vaikka et sanaa sanoisi, mutta jos Jumalan henki on sun päälläsi, sinä ärsytät jumalatonta. Eikö ole näin? Hänestä oli paljon kiistelyä kansassa. Muutamat sanovat, hän on hyvä, mutta toiset sanovat, ei ole, vaan hän villitsee kansan. Jotkut sanovat, hän on riivattu, hän on pahoja henkien vallassa. Jotkut sanovat, hän opettaa aivan väärin, hän on aivan harhassa, vie ihmisiä harhaan tuon sapattiopetuksen kanssa ja vie ihan harhaan. Eli uskonnollisuus hajaantuu heti siellä, missä on Jeesus. Välittömästi. Eli kun sinä seuraat Jeesusta, ja varsinkin tulevina päivinä, kun Jumala antaa voiman, niin uskonnollisuus reagoi voimakkaasti heti, välittömästi. Saat uskonnollisuuden kimppuun saman tien, koska Jeesus tuo aina miekan, ja hän haluaa tehdä sinusta miekan. Ja jos sinusta tulee miekka, niin ihmiset, jotka tulee ja tönii sua, ne satuttaa itsensä, haavoittaa itsensä välittömästi.
Sen takia on tärkeää oppia seuraamaan Jeesusta joka päivä. Hän muuttaa koko aika. Hän saa ensin meidät jakaantumaan. Hän saa ensin meidät näkemään itsemme hetkinen. Mussa onkin pimeä puoli. Mussa onkin synkkä puoli. Ja tämän synkän puolen pitää kuolla. Se pitää leikata minusta irti. Ihan käytännön tasolla, mutta minussa on myös valoisa puoli. Ja tämä valoisa puoli kelpaa Jumalalle. Ja tämä valoisa puoli saa ihmiset kuohumaan. Ja tämä valoisa puoli saa pimeät ihmiset reagoimaan voimakkaasti. Koska pimeys ei voi kestää valoa. Tämän ymmärsi jo Tapio Rautavaarakin, kun hän lauloi päivän säde ja menninkäin. Ei ollutkin näin. Menin sanoa lemminkäin. Mutta olikin meni. Eikö vaan? Okei. Vielä tätä ollaan yksi ajatus. Jos sinä seuraat Jeesusta, niin sä opit olemaan Jeesuksen kanssa. Eli sä et enää, sun ei enää tarvi suorittaa, eikä tehdä, eikä rukous ole enää ankaraa suorittamista, vaan sä opit olemaan Jeesuksen kanssa. Tämä on muuten semmoinen taito, mitä ei suomalaiset kaikki ollenkaan osaa. Niin hän asetti 12 olemaan kansansa ja lähettääksensä heidät saarnaamaan. Eli kysymys on siitä, kysymys on oikeasti semmoisesta hienosta uudesta termistä kuin downshiftaus. Downshiftaus tarkoittaa sitä, että elämästä tulee hyvin, hyvin yksinkertaista. Eli se tarkoittaa sitä, että sinä keräät kaikki turrat kamat ja viette kirpputorille. Tai pelastusarmeijan kirpputorille. Ja kaikki mitä tarvii ja sitten vielä yksinkertaista elämääsi niin, että sulla on vaan aikaa Jeesukselle. Ja tämä Markuksen evankeliumissa luvussa 3 me nähdään, kun Jeesus valitsee itselleen opetuslapsia. Ja hän nousi vuorelle ja kutsui tykönsä ne, jotka hän itse tahtoi, ja he menivät hänen tykönsä. Eli jos me seuraamme Jeesusta, mekin nousemme vuorelle, koska hän on vuorella. Hän on vuoren huipulla tällä hetkellä. Hänellä on kaikki valta taivaassa maan päällä ja vuori kuvaa voimaa ja valtaa. Ja kun me seuraamme häntä, mekin nousemme vuorelle. Ja vuorelle nouseminen on ensin raskasta, mutta kun liha kuolee, niin sen jälkeen se on tosi kevyttä. Mutta lihalle se on aina raskasta, kun seuraa Jeesusta. Mutta liha ei pysy hengissä ihan kaiken. Poika pysyy talossa jäti, mutta ei liha. Ja Jeesus asetti 12 olemaan kanssa ja lähettäessä heidät saarnaamaan. Ja heillä oli oleva valta ja ulos riipaan. Ja ne, jotka nousevat vuorelle, saavat vallan. Ne, jotka nousevat vuorelle, Jumala alkaa käyttämään jatkuvasti. Ja myöskin ne, jotka nousevat vuorelle, he saivat uuden nimen. Täällä kerrotaan, että Jaakob, Zebedeuksen poika ja Johannes, hänen veljensä, sai nimet Boanerges, Ukkosen Jylinän pojat. Ukkosen Jylinän pojat. Eli tämä kertoo siitä, että ne, jotka nousee vuorelle, niin niistä tulee aika järisyttävää porukkaa, eikä vaan. Saa ihmisen elämän järkyttymään. Jeesus teki valinnan yksinkertaisissa olosuhteissa. Jeesus teki valinnan, kun hän valitsi opetuslapsensa vuorella. Jeesus teki valinnan ja antoi heille uuden nimen ja antoi heille auktoriteetin. Ja sen tähden, ystävät, Jumala kutsuu meitä viihtymään Jeesuksen kanssa. Olemaan Jeesuksen kanssa. Viettämään vaan aikaa. Me oltiin Virossa juuri ja pidettiin siellä kokoussarja. Siellä tuli muutama henkilö oikein sanoi jälkeenpäin, että se kolahti, kun hän sanoi, että rukous voi olla vaan sitä, että mä vaan olen. Mä en koskaan tullut ajatelleen, että rukous voi olla sitä, että mä vaan olen. Ihan hiljaa. Että mä ajattelen mitään muuta kuin olen vaan hänen läsnäolossaan. Rukous on rakkautta, rukous on suhde. Ei rukous ole sitä, että mä suoritan koko ajan. Kun mä vietän aikaa teidän kanssa, niin ei se ole sitä, että mulla on koko ajan lista siinä, että no niin teidän. Kun mä haluaisin, että pesisit paremmin mun sukkani, mun kalsarini ja lankaisit mun kenkäni paremmin. Sit mä tarvin sulta haleja aina 3 kertaa päivässä. Mä en saa tarpeeksi haleja.
tämä ei ole totta itse asiassa, mutta tämä oli vain esimerkki siitä, että me mennään Jumalan eteen samalla lailla. Herra, anna mulle sitä, anna mulle tätä. Herra, kuule mua ja kauhean suoritus. Ei se ole sitä, vaan se on olemista hänen kanssaan. Vieläkö löytyy? Vielä löytyy. Ja pääset kävelemään olosuhteiden yläpuolella, kun sä seuraat Jeesusta. Sä nouset silloin ja pystyt kävelemään sellaisilla alueilla, jotka normaalisti pettää, ne ei kestä. Jos mä ajatellaan, kun Jeesus sanoo Pietarille, tulee, Pietari astuu ulos vedestä, jos hän olisi kiinnittänyt katseensa Jeesukseen, niin sen veden pinta olisi ollut kuin kallio. Ja se olikin niin kuin kallio siihen asti, kunnes Pietari katsoi muualle. Se, vaikka olosuhteet on minkälaiset, niin se pohja kestää, kun sä seisot sillä Kristuskalliolla ja seuraat Jeesusta. Uskotko tämän? Et koskaan uppoa. Et koskaan uppoudu. Ei koskaan vihollinen saa sinusta, eikä kuolema saa sinusta sellaista otetta, että se voisi ottaa sinua hallintaan ja sinun henkeäsi. Meidän lihan se voi joskus ottaa, mutta meidän henkeämme ei koskaan. Uskon perusta on pettämätön perusta. Tietenkin me mennään semmoiseen aikakauteen, että mä uskon, että me kaikki tullaan näkemään se, että suomalaisten kaikki se, mihin suomalaiset tällä hetkellä rakentaa uskonsa ja toivonsa, otetaan pois. Kaikki murenee. Mutta meillä on uskon perusta, se kestää. Se kestää kaikkien vaikeuksien keskellä. Ja Jumala voi ruokkia ja tulee ruokkimaan kansaansa kaikkien vaikeuksien keskellä. Seurakunta tulee olemaan tulevina päivinä, Kristuksen seurakunta tulee olemaan tulevina päivinä se paikka, ainoa turvapaikka tässä maailmassa. Mitään muuta turvapaikkaa ei tule olemaan. Saatte nähdä tämän. Ei mitään muuta, mutta seurakunta tulee olemaan turvapaikka. Vieläkö niitä riittää? Ei riitä enää. Siihen se loppuu. Siellä loki parkan. Mä kirjoitan aina siihen sen takia, että mä puhun samaan saarnaan. Nostaa ystävät ylös tässä nyt kohtaamaan Jumalaa ja tuliko jollekin mieleen nyt tämän puheen aikana, että täytyy vieläkin vähän tehdä parannusta ja seurata Jeesusta vielä tiiviimmin Jeesuksen nimessä. Viedään Herran eteen nyt näitä asioita ja Herra Jeesus, me haluamme tässä hetkessä tulla sinun pyhien kasvojesi eteen ja sinun ristisi juurelle ja Herra, mä haluan purkaa nyt kuormamme. Nyt ystävä, heitä kaikki murheesi hänen päällensä. Hän pitää sinusta huolen. Oikein tässä hetkessä pura kaikki se negatiivisuus, kaikki se pelko, kaikki ne synnit, kaikki ne laiminlyönnit. Herra Jeesus, me tuomme kaiken tämä sinun eteesi. Me heitämme nämä sinun ristijuurellesi. Jeesus, me emme jaksa kantaa tätä enää. Me emme jaksa kantaa tätä huonoa omaa tuntoa. Me emme jaksa kantaa näitä murheita. Me emme jaksa kantaa näitä pelkoja. Me emme jaksa kantaa näitä vihollisen tuomia ahdistuksia enää. Herra, anna tässä hetkessä voima purkaa ne ristijuurelle. Ja kiitos Jeesus siitä, että sinun veressäsi on valtava vapauttava voima. Jeesus, me kiitämme sinun veresi vapauttavasta voimasta. Ja jos koet oikein sydämessä, että kyllä mä tahdon kiittää nyt Jeesusta hänen verestään, niin oikein ääneen ala kiittämään, niin huomaat, että Jeesuksen veri virtaa ja puhdistaa sut. Ja saat kokea vapautusta ja saat kokea terveyttä, koska Jeesuksen veri myös parantaa. Siinä on myös valtava parantava voima. Halleluja. Jeesus, me ylistämme sinua, halleluja, me kiitämme veren voimasta, me kiitämme, että on risti, me kiitämme siitä, että me saamme oikein tuomita itse oman lihamme ja oman heikoutemme ja kaikki se, mikä sitoo meitä, niin sinne ristille juuri nyt, halleluja. Me palvomme sinua, pyhä Jumala, Jeesuksen nimessä. Ylistämme sinua, pyhä Jumala, Jeesuksen nimessä.
Tule pyhä henki meidän yllemme, tule meidän keskellemme. Laskeudu tänne niin kuin laskeuduit Jeesuksen ylle silloin kun hän nousi Jordanista. Herra, tule, kohtaa meitä. Tule ja kohtaa meitä, tule ja paranna meitä, tule ja vapauta meitä, tule ja auta meitä, että me saamme voimaa ylistää sinua, me saamme rohkeutta kiittää sinua, Herra. Sinä olet meille kaikki kaikessa, Jeesus. Aja meistä kaikki uskonnollisuus pellolle tänä päivänä, niin että oikein se on semmoinen aito Jumalan pelko ja Jumalan rakkaus saa vallata meidät. Halleluja. Me ylistämme ja palvomme sinua, Herra. Isä, pidä Jeesuksen nimessä oikein tässä hetkessä semmoinen voima, joka murtaa, semmoinen voima, joka karkottaa kaiken pimeyden, kaiken masennuksen, kaiken ahdistuksen. Ja puhun sulle masennusta, puhun sulle ahdistus, väisty Jeesuksen nimessä. Halleluja. Koska sinä, Herra Jeesus, sinä saat täyden auktoriteetin tässä tilassa tänä päivänä. Halleluja. Herra, sana sanoo ja suurin käsky laista on, että rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sielustasi, kaikesta mielestäsi, kaikesta voimastasi, halleluja. Ja Herra, me haluamme todellakin rakastaa, me haluamme oikein julistaa sitä. Me haluamme, Jeesus, elää elämämme sinulla, me haluamme seurata sinua, kulkea sinun jalanjäljissäsi. Herra, ne on suuret jäljet, ne on valtavan suuret jäljet. Ja jotenkin Jeesus sanoi jollekin täällä tänä päivänä, katso, minun jälkeni on niin suuret, et voi astua niiden ohitse. Et voi olla näkemättä niitä, kun sinä seuraat minua. Et voi olla näkemättä, halleluja, ne on niin suuret. Oi Jeesus, me ylistämme ja palvomme sinua. Ja Isä, mä pyydän Jeesuksen nimessä, anna tässä hetkessä oikein semmoisen läsnäolosi virrata meidän keskellämme. Me, Herra, haluamme todellakin antautua sinulle. Auta meitä olemaan läpinäkyviä. Auta meitä olemaan niin läpinäkyviä, että sinun kristallin kirkas virtasi saa virtailla meidän lävitsemme. Halleluja. Katso minun lapseni, minä olen asettanut sinun sydämeesi elämän lähteen. Sillä hetkellä, kun sinä uudesti synnyit, sinä sait elämän lähteen. Nyt rakkaani, älä anna tämän lähteen tukkeutua, vaan ymmärrä, että vihollinen yrittää hiljentää sinun suusi. Vihollinen yrittää hiljentää sinut, mutta kun sinä alat kiittämään minua ääneen ja ylistämään minua ja minun vertani ja minun ristiäni ja minun ylösnousemusvoimaani, niin katso, se elämän lähde avautuu ja se kuplii ja se kuplii ja se pulppuaa ja sinä elät ja sinä elät. Halleluja. Minä olen luvannut antaa sinulle elämää yltäkylläisesti. Herra, me ylistämme ja palvomme sinua, halleluja, sherelette kalamasi. Ja kaikille annetaan mahdollisuus tuoda tänä päivänä profetioita. Kun profetian henki alkaa liikkumaan meidän keskellämme, niin profetian henki pyrkii murtautumaan sinusta lävitse juuri nyt. Halleluja. Ja sinä levoton rauhasi menettänyt lapseni, katso, minä täytän sinut tänä päivänä rauhallani. Oikein sanonut irti kaikista negatiivista, pelokkaista ajatuksistasi. Sanonut niistä irti. Käske niitä lähtemään. Puhu niille niin kuin viholliselle. Muista, kielellä on vallassaan elämä. Ja kun sinä näin teet, minun suloinen rauhani täyttää sinut. Minä täytän sinut, minä valtaan sinut jälleen ja sinä saat kokea jälleen vapautta, halleluja. Mutta älä pelkää tyttäri, älä pelkää, olet ollut taisteluiden keskellä. Minä opetan sinulle hengellistä sodan käyntiä. Minä opetan sinulle ja sinä olet nyt jo oikein, sinua ravisteltu huomaamaan se, että sinä et ole avuton, vaan sinulla on uskon kilpi, sinulla on hengen miekka, sinulla on rakkauden haarniska, sinulla on pelastuksen kypärä, sinulla on totuuden pyhä, sinulla on rauhan kengät. Sen tähden ymmärrä pukeutua koko sota-asuun, ymmärrä astua esiin, ymmärrä vastustaa pahaa ja sinä voitat minun kanssani sinä voitat, sinä valvoitat, halleluja.
Herra, me ylistämme ja palvomme sinua. Heti kun saa profetaalisen sanan, profetaalisia ajatuksia, tuo esiin rohkeasti. Anna profetian hengen puhaltaa lävitsesi. Heittäydy siihen virtaan, tyttäreni. Heittäydy siihen virtaan. Miksi pidätät juoksevaa virtaa? Sherelende karolama siele, korelende karolama isso. Adalase isso, lopoli, karolama siele. Karolama siele, lende karolama siele. Ja sinä jäkäs sisareni, minä parannan sinua tänä päivänä, minä parannan, minä vahvistan sinua, minä poistan sinusta niitä särkyjä, niitä kipuja, joita sinulla on nivelissäsi. Minä vahvistan sinua tänä päivänä ja sinä saat kokea terveesti kevään voimaa, se laskeutuu sinun yllesi nyt. Saat kokea sinä, saat ottaa sitä vastaan ja sinä parannet ja minä parannan sinua, halleluja. Sierrende karlama siere teisho varoma siere. Halleluja. Älä anna periksi, rukoile nyt läpimurtoa. Täällä on muutamia, joilla on ollut sellainen muuri ympärillä. Ja sä et ole päässyt siihen Jumalan läsnäoloon, mutta rukoile nyt lävitse. Pyhä Henki liikkuu nyt. Ja kun sä rukoilet, sä pääset kohtaamaan hänet. Ja hän muuttaa sun kohtalosi jälleen. Halleluja. Hän laskeutuu sun yllesi. Hän valtaa sun sydämesi. Hän valtaa sun mielesi. Ja sä pääset siihen profetaaliseen virtaan ja se innoittaa sua, se nostaa sua, se kantaa sua jälleen. Halleluja.